Se on morjesta. Pari viikkoa paukepäiviin, tai siis tää viikonloppu nyt on perjantai. Ja sit olisi vielä yksi viikonloppu, milloin kerkee askaroida. Eli meillä telttaperäkärrissä on jo jonkunnäköinen kangas olemassa. Se ei ole mitenkään kiinnitetty vielä putkiin, että siitä puuttuu aika paljon osia. Meidän Renault-projekti, tänään tuli viimeiset varaosat tuohon jakopäähän. Elikkä se alkaisi olemaan sitten mahdollisesti jo ensi viikolla valmista. Meidän isosta moposta, sieltä ei ole vielä yhtään ketjuja vaihdeltu. Ajettu vaan harjoitusajoja sillä. Ja tallissa meillä projektina on tommonen Jupiter Sport 60 jotain, 64. Niin takarenkaaseen pitäisi saada levyjarru ja sitten siinä oli jotain muuta pientä nopeusmittarin rässailuja ja muuta. Tänä viikonloppuna olisi tähän tarkoitus saada Jupiteri valmiiksi ja sitten jos aikaa jää, niin sitten aletaan tekemään seuraavaksi tosta toi telttakärri. Meillä auto on varattu. Meiltä lähtee Kouvolasta yksi iso pakettiauto ja otetaan sen pakettiauton perään tommonen iso peräkärri. Sitten me tarvitaan Kouvolasta ainakin yksi henkilöauto. Siihen pakettiautoon ei mahuta kaikki. Kouvolasta lähtee myös yksi matkailuauto. Ja sitten Helsingin päästä lähtee yksi auto. Ja me leiriydytään sitten taas suurin piirtein varmaan samoilla paikkeilla. Mutta tällainen pieni update voidaan tuossa viikonloppuna aikana saada vielä lisää tuosta moposta, jos me se saadaan suurin piirtein valmiiksi. Mutta pysykää kuulolla, näitä tulee lisää. Hyvä.